Moro! Mä olen Markus ja tänään olisi tarkoitus kiertää Saivon kierros ja käydä Äkäs-Saivolle. Ensin kun me lähdetään tätä Saivon kierrosta kiertämään, niin lähdetään ensin tätä lähtöpaikalta niin oikeanpuolista rantaa. Ilmansuunnittelu on ihan varma. Taitaa olla länsipuoli rantaa. Ja sitten se jossakin vaiheessa sieltä menee yli. Ja nyt meni aurinko pilveen. Yli silta siitä Äkäsjoen ja menee sitten siitä tonne Äkäs-Saivolle. Äkäs-Saivolta sitten tullaan toista rantaa sitten takaisin tänne parkkipaikalle. Tää Äkäs-Saivohan, tai Saivon kierros, niin sijaitsee täällä about 10 kilometriä pohjoiseen Äkäslompolosta. Ensin ajellaan Tiurajärven tietä Muoniota kohti ja niin käydään tänne oikealle ja sitten ajellaan tänne ja tässä on sitten tämmöinen parkkipaikka just vähän ennen Äkäsjokea, niin löytyy parkkipaikka tästä. Ja sitten jos ajaa Äkäsjoen yli, niin siinä on sitten toinen parkkipaikka, eli sieltä pääsee sitten toiselta puolelta jokea kulkemaan sitten tuonne Äkäs-Saivolle. Talvella se reitti menee tuolta Äkäsjoen toiselta puolelta. Noin. Saadaan lisää matkaajia. Terve! Olin siis ajamassa tänne ja Vesa sitten soitti, että missä olet, että pitäisi päästä lenkille, niin tänne ne tuli. Niin kameran matkaan, ettei varmasti nähdä liikaa reissuja. Korkeintaan matkan päästä, kun me jätiin pitkän putken kotiin. Mutta lähdetään enää yhtään. Aina kannattaa lähteä ilman eväitä retkelle, koska voi luottaa siihen, että Kaulasen family tuo sitten makkarat perässä, vaikka niitä kutsu mukaankaan. Yes. Joku järki tässä retkeilyssä olla pitää. Kyllä. Oh. Alunperin nyt ajatus... ei ole kuule Leija Lillan matkassa. Alunperin ajatus oli semmoinen, että sanoi, että Marjalle makkara tai 2 matkaan, että niin, jos siellä on kuukkeleita, niin voidaan kuvata niitä. Joo. Siitä se sitten karkasi ajatus. Joo, on kuulemma läskejä kuukkeleita. Tuossa tuli Johanna perheineen, niin sanoi, että oli vähän tukevassa kunnossa. Että ilmeisesti on joku muukin joskus ruokkinut niitä. Lentävät mahaa heiluen oksalla, joka katkeaa sitten. Nyt tullaan sitten Äkäsjoen ylittävälle sillalle. Tähän tosta oli matkaa tähän kilometri. Kilometri. Sitä luokkaa. Niin mennään sitten toiselle puolelle jokea ja kuten näkyy maastosta, niin ihan esteetön ei ole, että tänne ei kannata välttämättä pyörätuolilla lähteä tai rollaattorilla. Jaha, siellä yksi kävi jo uimassa. Ei se Äkäsjokikaan kauhean leveä ole ennen Äkäsjärveä. Tai Äkäslompoloa. Ja nyt on vielä vesi aika vähän korkeammalla kuin tavallisesti. Joo. Yksi kaveri näki tästä sillalta kerran karhu. Kalassa sekin oli silloin. Karhu? Niin. Joo. No nyt ei näy. Ei. Harria ja taimentahan tässä on, mutta taimenta ei saa niinku ottaa, niin se on rauhoitettu. Se on rauhoitettu kala. Mutta hieno joki. Oh. Jaha. Mitenköhän nämä on kastunut nämä portaat täällä? Tämmönen kapea sadekuuro mennyt tästä. Joo, hyvin tämmönen kapoinen mennyt. Täällä on oikein kynttiläkuusia. Joo, niin on. Komeita. Niitä tuli uimari. Jaha, tännekin on kylvetty viime kerran jälkeen vähän kivituhkaa tähän
polulle. Ei aivan ole kivet piilossa, mutta vähän helpompi kulkea. Täällä on tämän kierroksen varrella nyt sitten näitä tommosia infoläpysköitä ripoteltuna tonne varteen, että sieltä voi sitten aina sivistää itseänsä. Että niin kun tässä oli koskissa viihtyvistä kaloista niin juttua, niin eri aihetiimoilta ja tämmöisiä niin kuin luontotyypeistä tommosia. Noin, tää on näitä tämmöisiä dronen lähetyspaikkoja laittaneet tänne, kun nää on näitä infotauluja. Eli niin, tuo on tommonen, mitä sä Vesa sanoit, siellä on niitty ja sitten vanha jänkkäniitty. Ennen vanhaan lehmille on ape ollut niin tarkalla täällä, että niin joka ainoa jänkkälämpäre on niitetty heinäksi. Ja sitten siinä on vanha niittylato siinä sitten, mikä on jo romahtanut. Ennen vanhan silloin isonjaon aikana välteltiin mettiä, koska mettistä ei ollut muuta kuin mettäveroa. Niitä ei silloin vielä paljon hakattu eikä muuta. Mutta jänkät ja kaikki tämmöiset, ne oli kullanarvoisia. Niistä tapeltiin ja riieltiin vielä vuosikymmeniä jälkeenkin. Koska niistä piti saada justiin heinille evästä, lehmille evästä. Jotenkin tuntuu, että niitä keloutuu nyt niinku tiuhempaan kuin ennen. No, en tiedä miksi. Tai sit vaan niin kiinnittää huomiota. Niinpä. Minusta niitä ainakin niin näkyy paljon enemmän. Joo. Joo. Meidän tankki karannut ja kussu niiden kaikkien juurelle. Niin. Sillähän se tappoi sen meidänkin pihasta. Joo, siitä kuusi kuoli, kun se muutettiin siihen, niin joka päivä kävi pissaamassa siihen saman kuusen juurelle kahdesti ja 3 vuotta ja kuuselta henki pois. Joo, mutta ei se ole näitä kerennyt 3 vuotta kusta. On. Eli tässä on kalkkiuuni. No on se pitänyt kauaksi tulla tuolta kylältä tänne, mutta ilmeisesti siellä ei ole kalkkikiveä. Sitä on se on tullut Tiurajärvestä. Niin justi, no siitähän ei ole niin pitkä matka. No on siitäkin. 10 kilometriä. No saman verran kuin Äkäslompolosta. Joo. Joo. Sen ajan kulkupelille, että niin. No on siinä. Tämä on minun isoisän. Isoisän käyttämä kalkkiuuni. Antti Vietikäinen tässä on kalkkia sammuttanut. Joo. Ja sitä ennen tämä oli ollut kuulemma kalakellarina. Niin kuin tuossa kyltissä lukkeepi. Joo, eli jos haluaa tarkemmin tutustua, niin tulkaahan kiertämään. Ja täällä on sitten tosissaan näitä, kerrotaan, että mitenkä homma on edennyt. Eli ensin louhittu kalkkikivi kalliossa, sitten ne ladottu uuniin ne kivet ja poltetaan 50-75 tuntia. No on siinä ollut hommaa. Sammuttamaton kalkki, siinä vapautuu sitten hiilidioksidi ja sammuttamaton kalkki kuljetetaan sammutuspaikalle. Kalkki sammutetaan lisäämällä 10-kertainen määrä vettä. Vuosi pari kalkkihaadossa levättyään tiivistynyt sammutettu kalkkimassa on valmista käyttöön. Jaa, no se onkin nopea homma ollut. Oh. Se ei ole ollut hätäisen miehen hommaa sitä tehdä. Ei. Kyllä siinä Jaha, siinä tuli yksi hätäinen tuli siihen pyörimään. Kalkin värinen. Joo. Ei se ole elanto ihan vähällä täällä tullut ennen vanhaa. Niin kun ajattelee siihen polttamiseenkin, niin siihen on pitänyt mennä puutteen jäitteen, niitä ei ole saanut kaupasta ostettua. Kyllä. Joo, toista se on nykyisin jo helppoa, kun ei muuta kuin niin katsovat, kun mökkivuokralaiset niin maksaa hirveän isot summat, ettei tästä mitään tehdä. Sitähän se on. Se on elämä helppoa. On. Joillakin. On. Lähdettiin tuosta kalkinpolttopaikalta merkkaamatonta polkua ylös. Se merkattu menee suoraan tuonne Seitakiven juurelle ja sieltä sitten tuonne portaita ylös tuonne Äkässaivon kodalle. Joo, siinä on Seitakivi ja eikö ne ole ruosteenpunaiset merkit jotakin piirroksia siellä, mutta vähän on jo niinku... Ilmeisesti ne on vähän... Ne on ottanut vähän niinku siipeensä, eli enää ei oikein kyllä saa selvää mitä siinä on piirretty, mutta tähän on tämmöinen saamelaisten palvontapaikka silloin
Siinä on joku saamelainen Ennen tehnyt vanhaan. muraalin aikoinaan. Joo. Niin, tai graffitin. Niin, tai muraalin. Se on sen verran isompi ollut. Niin, kyllä se on muraali joo, kun se on tosissaan. Tuo on kuitenkin toistakymmentä metriä korkea tuo kivi. Joo. Seuraavassa jaksossa kerätään Matsutakia ja nähdään Äkäsaivon jylhät kalliot. No niin, siinä on sitten Matsutakia. Katsotaan nyt minkä näköistä. Ihan ok näköistä, ei ole vaan puukkoa matkassa.